ollaan tällä hetkellä Lahdessa Tiirismaan yhtenäiskoulun koulutiloissa. Tilanne eteni sillä tavalla, että 2015 keväällä vanhassa koulukiintiössä todettiin, että siellä on mittava määrä ongelmia. Piti tehdä nopeita ratkaisuja. Ja vuodenvaihteessa 2016, vuoden alusta, niin kasattiin tämä meidän väistötila tähän kouluurheilukentälle ilmeisesti Suomen ennätysajassa, eli noin 2,5 kuukaudessa. Joo, eli me ollaan täällä Tiirismaan koulun teknisen työn luokassa. Tässä luokassa pystytään teettämään monipuolisia töitä oppilailla. Muun muassa puutöitä voidaan tehdä monipuolisesti, elektroniikkaa. Olosuhteisiin nähden tilat toimii hyvin ja tärkeintähän kumminkin on, että saadaan työskennellä terveissä olosuhteissa. Kyllähän siis sairauspoissaolot on romahtanut ihan niistä ajoista, kun tuossa vanhassa koulussa oltiin, eli nyt on kaikki voinut palata töihin. Näissä tiloissa ei ole ilmennyt uusia tautitapauksia. Monet tilat vastaa ihan normaalia opetustilaa, jopa vähän parempiakin melkein kuin vanhassa koulussa oli. Ja täytyy sanoa, että yhteistyö Gramon kanssa on toiminut niin kuin joustavasti. Näissä on oppilaille aika hyvin työskentelytilaa, noissa oppilaiden niin kuin ryhmien omissa keittiöissä. Ja tää on valosa ja semmoinen piirteän näköinen. Täällä on terve sisäilma, että mä en niin kuin oireile täällä mistään. Ja sit nää on aika siistit sisältä ja tämmöset niin kuin tuntuu, että olisi niin kuin jossain uudessa rakennuksessa. Nämä tilat on yllättänyt positiivisesti. Täällä on avaraa ja puhdasta ja mukavaa ja tiloissa ei niin kuin terveydenhoitajan kannalta ole mitään vikaa. Mun mielestä paras näissä tiloissa on, että täällä löytää kaikki luokat tosi helposti. Mun mielestä tässä on parasta se, että tää on tilava ja näin homeho. Mun mielestä parasta näissä tiloissa on toimivuus. Mun mielestä näissä tiloissa on parasta on se, että nämä on aika valoisia. Mun mielestä parasta näissä tiloissa on kotitalousluokka.